tässä ole mitään järkeä. Täällä oli vielä ihan sulaa eilen illalla. Ja lisää tulee. Nyt ollaan... Saan tuohon kello. Näkyviin. 23. huhtikuuta. Mä oon niinku ottanut... Mä oon niinku laittanut jo... Ei vittu. Kolatkin tänne jo. Ei helvetti. Tässä pitää ruveta kolaamaan vielä aamulla. Sillä pääsee helvettiin. Onneksi tuo tie on aurattu. Se on kuulemma kehä aivan jumissa. Mulla on Mersussa kesärenkaat tuossa appelsiinissa, niin siinä on vielä talvirenkaat onneksi. Tää on komiikkaa.